No niin. Mä en ole ikinä testannut, että kuinka tällä koneella soitetaan musiikkia. No ensin otetaan tämä kapula käteen näin ja painetaan tuosta. Tällä lailla. Sitten rupeaa tapahtuu. Noin. Jaha, ja sitten otetaan tuota musiikki. Musiikkikirjasto näin. Jaha, sieltä rupeaa tulee biisejä sitten. Anne Mattila voisi olla hyvä. Ja Tuntematon Alapo minä kyllä olen. Sitten se sanoo, että toista Alapo. Täältä tulee vielä aika konetta, mutta minkä takia se ehdottaa Anne Mattilaa sitten, jos... Tuoltahan me päästiin takaisin. Kappaleet. Perutaan häät. Siinähän se oli perhana. Toista kappale. No niin. Näin se käy. Kun en ole painellut tätä pitkiin aikoihin. No sitten jos me halutaan katella telekkaria, niin me otetaan täältä alempaa sitten. Nyt toistetaan Anne Mattila. Elokuva TV ja suora TV. Noin. Musiikki menee poikki, tarvitsee erikseen katkoon. Ja maikkarilla näkyy oleva huomenta Suomi, jos meillä on kuva sinne. Onhan meillä kuva sinne, hienosti. Näin se toimii. Jes.